Kun suunnittelet ja visioit tulevaisuutta, tarvitset jonkun, joka osaa ajatella kauas. Jonkun, joka osaa nähdä pidemmälle sekä seinän taakse. Aika on rahaa. Kummankin haaskaaminen on kallista, säästäminen järjellistä ja pitkälle miettiminen edullista. Kaikessa teollisessa tuotannossa, myös rakentamisessa, aika todellakin on rahaa. Elinkaaren arvonjalostuksessa ajalla on usein kumuloituva taloudellinen arvo. Siksi haluamme taivuttaa aikaa aina asiakkaan eduksi. Maailma on hektinen. Uutta rakennetaan ja syntyy koko ajan. Rakennusprojektit vaativat tarkkuutta, aikatauluja ja oikeita valintoja. Me tuomme selkeyttä. Me tarjoamme järjellisen kokonaisratkaisun kiinteistösi seinätarpeisiin. Me olemme Muotolevy. Me sanomme jep. Tuotamme järjellisiä elinkaaripalveluita sisälle ja ulos. Me jalostamme arvoa. Toistetaanpa. Jep. Järjelliset elinkaaripalvelut julkisivuissa ja sisäseinissä. Pohjois-Euroopan ainoana meidän elinkaaripalvelumme kattavat kaiken suunnittelusta ja toteutuksesta huoltoon, kunnossapitoon ja uudelleen käyttöön. Ratkaisumme säästävät aikaa, kustannuksia ja ovat kestäviä ympäristön kannalta. Meille seinä ei ole vain seinä. Seinä on estetiikkaa, kestävyyttä, julkista tunnetta, turvallisuutta. Seinä on suojaa ja viihtyvyyttä. Seinä on teollista taidetta. Seinä on sekä ulkona että sisällä arvonjalostuksen ydintä. Arvonjalostus näkyy ja tuntuu ajassa, rahassa ja kauneudessa, vastuullisuudessa ja kestävyydessä. Kiinteistön omistajat, arkkitehdit ja rakentajat luottavat meihin, koska kanssamme projektit etenevät sovitusti ja sujuvasti. Viisaus näkyy ja tuntuu materiaaleissa, toimitusvarmuudessa, tarkkuudessa, nopeudessa sekä säästöinä kustannuksissa ja hiilijalanjäljessä. Kysymme itseltämme ja kumppaneiltamme, onko tämä tuottavaa ajan yli? Onko tämä toimivaa ja onko tämä taipuisaa eli jalostuuko arvo? Jos vastaus on jep, se on viisautta. Se näkyy ja tuntuu ajassa, rahassa ja kauneudessa. Se on järjellistä. Jep. Järjelliset elinkaaripalvelut. Muotolevy.